Tätä mä tää on johtaa sitä. Tehty ihan helvetin vaikeaksi. Minä pelannut pitkää aikaa näin surkeen. Tätä on vaikeutettu tätä oikeesti. Tää on ihan helvetin vaikeeta. Bomber locking signal initialized. Where are you going? Uplink locking sequence offline. Operational.
Our friends are counting on us. Right.
Ilmeisesti tyyppinen tommonen, mut kaatuu. Kolmekymmentä yks kuorma jollekin hirveä.